Kirkon juhlat, viittomakielelle tulkattu ohjelma. Hei, Tampereella on kirkon juhlat viikonloppuna 17-19 toukokuuta. Viikonloppuna on monia eri ohjelmia, joista muutamissa on viittomakielen tulkkaus. Viittomakielen tulkkaus toteutuu näissä tilaisuuksissa. Perjantaina 17.5. kello 17.30 avajaiset Keskustorilla, kesto noin 1 tunti. Perjantaina 17.5. kello 19.30 arvokeskustelu, jonka vetää piispa Teemu Laajasalo. Paikkana on tuomiokirkko, Tuomiokirkon katu 3B. Sunnuntaina 19.5. kello 12 on päätösmessu Keskustorilla. Päätösmessu lähetetään suorana myös televisiossa, jossa näkyy myös viittomakielen tulkkaus. Päätösmessun jälkeen on viittomakielisten kirkkokahvit Mummon kammarissa Hämeenkatu 28. Vapaaehtoinen kahvimaksu kuurien lähetyksen hyväksi. Näihin viittomakielelle tulkattuihin tilaisuuksiin on ilmainen sisäänpääsy. Lämpimästi tervetuloa Tampereelle!